Samalla sitä nimeä ei täällä lausuta, koska he eivät osallistu messuille, mutta lausuin nyt kuitenkin. He ovat minun henkilökohtainen sponsori, tietäkää se. Nyt tulen kuulkaa esittämään teille niin sanotun mallivahalaisen malli-illuusion, lintu-illuusion, jota Bellon Group Oy sponsoroi. Tämä on nimittäin, tullaan stimuloimaan ja simuloimaan tämmöinen niin sanottu lypsyrobotti meille herroilla. Ja hetken kuluttua, tää on ihan kuulkaa hauska juttu, lapset, ei tarvitse, jos yhtään pelottaa. Ja eikä sitten kattoo, niin sormet korvaan vaan.